Kierroksen kärkiottelussa Sarja Kärki JYP kohtasi Sarja Kolmosen Lukon. JYPin Ossi Louhivaara kukitettiin ennen ottelua 200. SM-liigaottelunsa kunniaksi. Ottelun ensimmäinen paikka siunaantui slovakkihyökkääjä Irsi Pitsekille, mutta lukkovahti Petri Viharin kestää. Myös Lukolla on avauserässä tilaisuutensa, mutta kiekko karkaa näyttävän syötön päätteeksi ja niin toiseen erään mennään 0-0 lukemissa. Toisessa erässä JYPin Jari Jääskeläinen karkaa puolittaisen läpiajoon, mutta veto viuhui yli maaliin ja tilanne jatkuu Jyväskylässä edelleen maalittomana. Ottelun avausmaali nähdään erän puolivälissä, kun Juha-Pekka Hytönen ampuu kiekon tarkasti ylänurkkaan ohi lukkovahti Petri Veasen. Maali on JYPin kultakypärällä jo kauden 8. Lukko nousee tasoihin ottelun toisella ylivoimallaan, kun Mestisseura D-tiimistä JYPin kokoonpano on nostettu Tuomo Laukkanen istuu jäähyllä. Pekka Saarenheimo ohittaa Pekka Tuokkolan tilalle toisen erään vaihdetun Sinuhe Wallinheimon ja tilanne on 1-1. Päätöserä on vanhennut vain 26 sekuntia, kun JYP siirtyy ottelussa toistamiseen johtoon. Ville Mäntymaan veto sujahtaa etukulmasta häkkiin. Maalivahti Vehasen töitä vaikeuttaa maskissa seisova oma puolustaja. JYP siirtyy kahden maalin karkumatkalle nopealla vastahyökkäyksellä. Antti Virtanen haastaa lukkopuolustajat. Kiekko ajautuu puolustaja Kalle Kajomalle, joka laukoo kauden toisella maalillaan 3-1 loppulukemat. JYP voittaa sarjan kärkikamppailun ja vankistaa asemiaan liigakärjessä. Hurrikaanipaitojen johto on nyt 5 pistettä. Tärkeä voitto, että tiukkaa vääntöä, Lukko on hyvä joukko ja pelannut hyvin vieraskiekkoa. Kaksi erää oli aika tahmeita vääntöä tasasta. Ei oikein ollut kummallakaan paikkoja. Onneksi saatiin sitten kolmanteen erään hyvää drivea. Pari maalia tehtyä siitä ja sitten kyllä puolustettiin loppukin hyvin, ettei Lukko oikein päässyt siinä edes paikoille. Mitkä asiat ratkaisi maalien lisäksi? No kyllä me ruvettiin liikkuun ja pystyttiin haastamaan sitten lukkolaisia. Saatiin paljon kolmannessa erässä ihan paikkoja sillä, että luistelemalla mentiin pakeista ohi. Ja ruvettiin, sanotaan, että ehkä kaksi erää oli vähän meitä pientä virkamieskiekkoa, että vähän puuttu se viimeinen potku ja saatiin se sitten kolmanteen erään ja saatiin onneksi ihan alkuun pari maalia. JYPin maalivahti Pekka Tuokkola sai lämmittelyssä kiekon maskiinsa, eikä pystynyt pelaamaan kuin yhden erän.